tässä on tosi hyvä maa kyllä, mutta kasvaa vähän. Tässä on paljon nokkosta. Silloin jos on nokkosta, niin on niin tämmönen hyvä tota maa erilaisille kasveille. Ja... maistoitko sä tätä kirpeämpää omppua vielä? No, mä tiedän. Joo. Näitkö penkkistä? Näin hapaa. Tässä on ollut joskus vielä enemmän. Ihan että oksat on katkeet, että se on niin raskaita. Mä oon valtavan paljon. Joku aina ei hirviä paljon omilla viime vuonna. Tässä oli. Meillä on ollut joka vuosi. Joo, okay. Joo, se on jännä. Mä en tiedä. Oi, mahdoton. Siis on mielettömän suuri. On. Oi, että. En ole koskaan nähnyt noin suurta. On, mutta siihen ei ole nyt tullut. Tänä vuonna marjoja on ollenkaan. Tänä vuonna aika vähän. Joo. Tossa on kans, mä annan ton rehottaa villinä aina, niin tossa tulee jonkun verran on tänään nyt sitä poiminut muutamia vadelmia. Tosi vähän. Kyllä. Tuli paljon. Joo. Kyllä. Herkutat. Ihana. Tykkäätkö sen? Tykkään tosi. Oliko poiminut? Mä en oo täältä Oulu-seudulta, mä oon Salmiisuussa käynyt. On siellä paljon. Joo, siellä on tota, tatteja, hyvin ne rouskuja ja... Rousia ja ensi kuussa suppilapahvira. Joo, kyllä. On. Joo, mä en ole löytänyt tantareleja täältä mistään. Kuitenkin ministään. Ahaa, no hei. Kiitos vinkistä. Joo, mä oon kyllä kova siellä sientelystävä. Siellä on. Joo, mä just itse asiassa aamulla tein sienipiirakkaa. Tää on tosi rauhallinen tää porukka. Aivan älyttömän rauhallinen paikka asua. Ja se huomaa, täällä on tosi paljon lintuja, sillejä, kaikkia eläimiä, rusakoita. Onko täällä järvi tai joku? Onko täällä järvi? Siis merihan on ihan tuossa vieressä. Tästä on ehkä, olisiko puoli kilometriä? Niin tuossa on niin, merenranta tuossa ihan vieressä. Mitä te meinaatte omenoista tehdä? Mitä? Kyllä. Oi vittu, nam nam. Se on kyllä aivan jäkkiä kuivattuna. Se on aivan mielestäni hyvä. Siis kyllähän papiikin on. Kerrankutaan. Mä en tiedä näistä lajeista. Se on niinku makeampi, no eri lajike. Tämä on heräilä.
Voinko maistaa? Joo, totta kai, ole hyvä. Maista vaan. Se onkin paremman makuinen niin kuin syöntiomenana se toi. Ajan. Täällä ei ole paljon mitään. Täällä on kattua.